No niin. Farming Simulator Klubi Suomi. Peksimoidenkin täällä terve. Tuota noin, nyt olisi tarkoitus katsoa vähän uutta listaa, mitä tuon testissä on modeja. Tuolla Giantsilla, eli tuota, niin sieltä löytyy PS4 tällä hetkellä. New Hollandin T-sarjanen, Farmhouse, Machine Shop, Krone Squadro TC930, Spectre Islandin päivitys, Excaviator Leaphair 902 Pack, Black Sheep Moddingin, Krogerin Agrolineri PVS18 ja F17 HV80 Trailer Pack. Kurkitaas vähän mitä täältä sitten näkyy. Näistä mä löysin täältä Nykkäristä. Tämän näköistä matskua, että siinä on tuo Nykkäri T-sarjalainen. Ruvennasta sen kummemmin haiskelen, pikku traktorihan se on. Ja Farmhouse oli tommosta tyrkkää, en tiedä sitten mikä mahtaa näistä olla, mutta joku objekti. Samoin Machine Shop-objekti. En tiedä mikä mahtaa olla näistä tuo Machine Shop, koska ei ollut tarkemmin tuolla mainittu mikä se on. Mikä se jostain sitten, kun se tuonne ilmaantuu, niin löydy. Sitten oli tuo Krone Squadro. Tuommoinen karhotin, mikä se sitten ikään kenellekin niin kuin on, mutta karhottimesta myö oma puuttu. Ja sitten Krökerin Agro Lineri HK DDD. Oliko tää nyt sitten se Agro Lineri, mikä on nyt tulossa? Se oli PVS 18. Eli se ei ole sitten tämä. Agrolinerin kärryt, niin jokainen tietää, millaista sitä tyrkkää. HKD on tossa. Jääköpä se sitten se Agrolineri siihen. Sitten oli tuo HV80. Eli se olisi ton näköinen sarja pikkukärryä. Pikkutraktoreille, pikkutilalle. Tuommoista. Sitten tää kaikkein odotetuin modi, mistä on eniten tullut kyselyä, onko tietoa milloin tulee, niin on tämä. Black Sheep Modding Kaivuri Liperri 902 Päkki. Ja sieltä mennään sitten, katsotaan tuolta Black Sheepin omilta sivuilta tarkemmin tuosta kaivinkoneesta, mitä tämä pitää sisällään. Eli sieltä tulee kaksi erillistä konetta. Renkailla oleva ja telakone. Ja molemmista löytyy front support. Sitten löytyy toi Forester Cap, eli mettähytti ja kaivinkone tietenkin, aukeavat ovet, takasupportti, trailer attacheri, paket attacheri, 360 astetta attacheri tuohon kans, sitten blade attacheri, animoidut joystickit löytyy kummastakin. Ensimmäisen on 22 heppaa, 23 kilometriä tunnissa, 200 litran tankki, ihan semmoinen hyvä ajonopeus.
Telakoneesta löytyy 99 heppaa 9 kilometriä tunnissa sama taakki. Sitten hilikkeet siihen, tuossa on toi puskulevy, joka saa eteen tai taakse. Sitten löytyy toi puunkaato härveli. Kääntyy 360 astetta, eli pystyy kaataan, niin siinä on sitten toi koura. Ja sitten löytyy kantojyrsin 360 astetta kääntyvä, pystyy hävittämään puut ja tekemään peltoa, jos tykkää. Sitten on paali koura. Sitten on pari kappaletta puukouria. Ja sitten löytyy pari kappaletta tuommoista kauhaa eri liitännöillä. 3500 litraa on kapasiteetti kummassakin. Ja sitten löytyy tuo peruskauha. Kaksi eri väriä. Ja sitten Phuket Heat Options, en tiedä sit mitä mahtaa tuo tarkoittaa toi kauhahampaitten optionssi, että no eikä sekin selviä sitten, kun se saadaan vihdoin tonne ladattua. Mutta otetaan ja kurkataan tosta, mä en tiedä saisinko mä tätä käyttää tätä Black Sheep Moddingin tekemää videoa. Mutta katsotaan se nyt tähän sitten, otetaan äänet pois siitä, niin alkaa etumusiikit kehiin. Eli siinä sitten on toi renkailla oleva kone kaikilla variaatioilla. Mettähytillä ja ilman. Sitten on kaikilla variaatioilla toi telakone. Ja se näyttää jo. Näyttää todella hyvältä. Sitten on takaa backatatseri. Liitäntä tolle puskulevylle. Variskoneessa oli tuolla edessä, niin kuin näkyy tuolta. Siinä on sitten puskulevyt. Kaikki härpäkkeet. Kauhat kahtena eri värinä. Ei vaan näy tosta nyt siitä, että varmaan on noin eri optionsit mulle kauhahampaille, mutta niitä nyt ei näytetty. Sitten on tää kauha. Siitäkin saa kahtena eri mallina, avoimena tai umpinaisena. Lähikuvaa. Näkyisiköhän ne kauhat, niin sitten tästä joo, tuossa näkyy toi hammastus. Ja sitten on ilman hammastusta olevat, okei. Eli se oli siis se optionssi vain, että se on niinku hampailla tai ilman. Tai kynsillä, mikä se sitten on. Okei, tuollakin mittarivalot sisällä. Erittäin hieno. Todella tyylikäs. Siinä aukes ovi. Okei, sitten oli ne animoidut joystickit, niin kuin näkyy tuolla. Joikat tossa, niin liikkuu. Todella hieno. Todella hienosti tehty. Tosiaan jo toi etulevy nousee ja laskee. Ehkä siinä ei sen ihmeempiä. Ja näkyy käve myös lumitöihin, että ihan on nyt sitten tähän. Että semmonen masina on se
mitä sieltä nyt sitten odotellaan saapuvaksi. Kurkataan vielä lopuksi tuota, niin toi Black Sheepin tuota, niin, sivusto, että mitä täällä on, on tuota, projekteissa tällä hetkellä. Eli projekteista mitä. Eli tuossa nyt on toi julkaistu tammikuun 3. päivä, tuo on tammikuun 10. niin kuin 13. siis tammikuun 10. päivä. Skitloaderi Massey Fergusoni tammikuun 8. samoin tuo Manni Trakki. Saa nähdä milloin nuo saadaan sitten tota niin tämä saadaanko konsolipuolelle missä vaiheessa, katsotaan mitä täällä on. Mitä täällä on siitä tuota niin mainittu. Kyllä täällä on näyttäisi oleva Xbox ja PS4. Nyt tällä hetkellä nyt ei ainakaan vielä tietoa siitä, onko se testis, jos ei tää nyt sitten ole se päkki, mikä ei oo. Ei tää ole se päkki, mikä se oli eri mannipäkki, mikä tuli. Mut joo, ehkä se on tommonen. Tommonen. Toi, sielläkin oli aukeavat ovet sun muuta. Ja tota, sitten Woodcutter ja Blazable-hallia, vaalikärryä. Ja tota, nyt jäädästi jännityksellä odottelemaan, että milloin näitä saadaan ihastella tuolla konsolin puolella sitten kaivinkonetta ja muuta härpäkettä. Mut elikkä tässä vaiheessa voisi sanoa, että näihin kuviin ja näihin tunnelmiin Farming Simulator Klubi Suomi kiittää katsojia ja palaamme jälleen seuraavan videon parissa sitten ensi kerralla, en tiedä onko mahdollisesti livestreamia vai mitä tulossa, mutta olemme tarkkaavaisesti kuulolla, mitä Farming Simulatori 17 rintamalla, modding rintamalla tapahtuu. Eli kiitos kaikille katsojille ja näihin kuviin ja näihin tunnelmiin näkemiin.